Tonttu Torvinen on salainen, joulupukin alainen. Hän muistiin merkitsee rakkauden, on kuka ollut kirti lämpöinen. Tonttut ystävät miettii hiljaisin, lasten sydän muotoinen. On rakkauden joulu, lavo mi, lavoreno lavo, ismi lavo mi. On rakkauden joulu, tuoki on. On talven taika ihme maa, sade tuokion. On talven rakkautta rinnoissaan. Alkeaa tuo. Nähdään rakkauden taika Laaksossa, ystävät kuutas. Sotien veteraanit ja lutat. Tääkin on kuppi kahvia tai kuuma mehua lapsia. Laami.